Moikka ja tervetuloa mukaan Kauppakeskus Skanssin Sukkelampaa shoppailua podcastiin. Tässä ohjelmassa kurkistetaan kulissien taakse. Viedään kuulijat matkalle Kauppakeskuksen elämään. Keskustelemme arjesta, ilmiöistä ja tulevaisuudesta sekä nostamme esiin kiinnostavia ihmisiä, ilmiöitä ja tarinoita Skanssin elämästä. Sukkelampaa shoppailua podcastin juontaa Heli Järvelä ja Kaisa Juurinen. No olipa Heli todella vauhdikas toi syyskuun aloitus. Niin, siis meillähän oli Skanssiaiset taas tämä meidän tosi upea maratontapahtuma. Totta. Me puhuttiin aikaisemmin Skanssiaisista, niin mitä meillä olikaan nyt siis? Meillä oli se Young Heartedin keikka. Kyllä, aivan upea. Miten se meni? Siis se oli niin tunnelmallinen. Mä vähän herkistyin, koska yksi lempibändeistäni, niin oli ihana kuulla. Hyvä tunnelma Kauppakeskuksessa ja kaikin puolin. Oli upea muotinäytös ja lapset viihtyis Ville Vikingin tanssien mukana. Mut hei, mitä sä? Sua ei täällä kyllä viime viikolla näkynyt. No sä olit viemässä Skanssin sanomaa tuolla Tukholmassa. No joo, harmitti tietenkin, että mä en nähnyt kaikkia Skanssiaispäiviä, mutta mä olin tosiaan Tukholmassa sellaisessa Retail Connect-tapahtumassa, missä oli kaikki Pohjoismaiden isot vähittäiskaupan brändit. Mä pääsin ensimmäistä kertaa tällaiseen tapahtumaan mukaan ja mä vein Skanssin sanomaa ja totta kai myöskin Turun sanomaa sinne niin kuin paikan päälle ja kehuin hirveästi tietenkin, että minkälainen kauppakeskus me ollaan ja minkälainen paikka Turku on myöskin hyvänä liiketoimintapaikkana. Niin se oli ihan huipputapahtuma. Tosi hieno oli olla mukana. No varmasti, toivottavasti. Joskus itsekin pääsen mukaan, mutta tapasitko sä jotain julkkiksia tai jotain muita mielenkiintoisia henkilöitä tuolla? No ehkä ihan julkkiksia, tai sitten mä en tuntenut heitä niin hyvin. Totta, sulla on vähän sitä taustaa. Niin, voi olla, että ne oli julkkiksia, mutta tapasin kyllä erittäin mielenkiintoisia henkilöitä, jotka oikeasti vastaa siitä, että mitä brändejä me täällä Suomessa nähdään. Ja huippujuttu. No on kyllä mielenkiintoista. Oli mukavaa. On kyllä mielenkiintoista. Ja itse asiassa, Heli, tämä sun matkahan Tukholmaan tukee hienosti tätä meidän tämän päivän jakson teemaa. Ja tässä jaksossahan me pureudutaan Skanssin alueeseen ja sen kehittämiseen ja kauppakeskuksen merkitykseen tällä Skanssin alueella. Ja tästä aiheesta meidän kanssa keskustelemassa on Turun uusi pormestari Pia Elo. Otetaan tähän pieni esittely alkuun. Pia Elo on syntynyt Turussa. Ja hän on valmistunut ylioppilaaksi Puolalanmäen lukiosta ja Pia on koulutukseltaan valtiotieteen maisteri. Pia Elo valittiin Turun kaupunginvaltuustoon vuonna 2008 ja vuosina 2021 ja 2025 Elo toimi Turun kasvatuksen ja opetuksen apulaispormestarina. Ja sitten kesäkuussa tänä vuonna, eli 2025, Pia Elo valittiin Turun pormestariksi. Tervetuloa siis podcastimme vieraaksi, Pia. Kiitos kutsusta. Kiva tulla naapuriin. No niin, mahtavaa. Oikein naapuri. No niin, tosiaan tervetuloa ja lähdetään tälle aika kevyesti liikkeelle ennen kuin paneudutaan tänne Turkuun ja Skanssin alueeseen. Niin mikä Turussa saa sut hyvälle tuulelle aamuisin? No kyllä mä sanoisin, että tällaisena kauniina syysaamuna, niin kyllä se on toi auringonpaiste, joka saa hyvälle tuulelle. Mutta noin yleisesti mä sanoisin, että sellainen iloinen tohina, joka ainakin kun menee keskustaan tai tulee tänne päin, niin valtaa mielen. Että kyllä mä pidän siitä, että ihmiset on ihmisiä ja ihmiset liikkuu ja he on hyvällä tuulella. No just näin. Ja, siis, ja turkulaisena tietenkin mehän aina kehutaan Turkua joka paikassa ja tuossa esittelyssä käytiinkin vähän sun taustaa läpi, mutta ootko sä kenties ihan paljasjalkainen turkulainen? Ja onko sitten toinen kysymys heti perään, että onko kauppakeskus Skanssi sulle aikaisemmin tuttu? Mä oon ihan paljasjalkainen turkulainen, joo. Ja itse asiassa vanhemmatkin on Turusta. Mulla on tällainen, mä oon aika turkulainen oon, että muualla on asunut ulkomailla, mutta sitten aina paluu Turkuun, kun Suomeen on tullut. Ja joo, kauppakeskus Skanssi on mulle tosi tuttu. Mä itse asun tuossa vieressä, niin tää on mun lähikauppa. No
No niin, hieno kuulla. Mahtavaa, että sitten on liikkeetkin tuttuja, mitä täältä löytyy. Sä tosiaan aloitit Turun pormestarina muutama kuukausi sitten, niin mitkä on ollut nyt sit ensimmäiset tunnelmat tässä kesän jälkeen ja syksy pyörähtänyt käyntiin? No onhan tämä ollut tosi hienoa olla Turun pormestarina, johtaa omaa kotikaupunkia ja toimii sen niin kuin tämmöisenä kasvoina koko omalle kotikaupungille ja synnyinkaupungille, niin onhan se tosi hienoa. Että aika vauhdikasta on ollut ja paljon on pyydetty eri paikkoihin, mutta samalla on tutustunut paljon uusia ihmisiä ja nähnyt paljon uutta myös Turusta. No tosi hienoa, että myöskin ehdit tulemaan meidän vieraaksi. Sä oot muutaman vuosikymmenen jo siis toiminut nyt politiikassa ja ylipäätään kehittämässä Turkua. Mutta kerro vielä vähän, että miten sinusta nyt sitten tuli pormestari ja ylipäätään mikä sua nyt on motivoinut kehittämään Turkua kaikki nämä vuodet? No kyllä se motivaatio löytyy siitä rakkaudesta Turkuun, eli siitä, että on mun näkökulmasta ja siis varmasti myös objektiivisesti maailman paras kaupunki, että sen takia tietenkin. Kyllä. Me allekirjoitetaan tämä. Mutta viime keväänä käytiin kuntavaalit ja SDP:stä tuli suurin puolue ja mä olin SDP:n pormestariehdokkaana, niin sitä kautta käynnistin pormestarineuvottelut, ohjelmaneuvottelut ja paikkaneuvottelut ja sitten valtuusto mut valitsi pormestariksi. Hienoa. Onneksi olkoon vielä kerran. Kiitos. Ja tosiaan niin kuin Heli tuossa mainitsikin, niin olet ollut jo pitkään tässä Turun kehittämisessä mukana. Niin mikä on ollut ehkä tämmöinen sykähdyttävin hetki tässä kaupungin kehittymisessä? Että onko se joku tapahtuma tai joku tietty päätös, mikä on sulle ehkä ollut tämmöinen vähän henkilökohtainen? No ehkä jos mennään ihan semmoiseen henkilökohtaiseen, niin viime kauden päätös lähteä kehittämään erityisesti tätä lasten ja nuorten palvelukokonaisuutta on ollut silleen henkilökohtaisesti niin kuin tärkein ja sydäntä lähellä. Eli saadaan niin kuin lasten ja nuorten palvelut yhteen ja pystytään niin kokonaisvaltaisesti sitä kehittämään. Niin se on kyllä mulle ollut sellainen niin kuin henkilökohtaisesti, mutta kyllä mä tietenkin lämmöllä muistelen vaikka vuotta 2011, kun Turku oli kulttuuripääkaupunki tai miten Aurajoki-ranta on lähtenyt kehittymään ja tällaisia. Että onhan ne niin kuin iso juttuja tässä vuosien varrella tapahtunut. Aikanaan mä lähdin siitä opiskelijapolitiikassa liikkeelle, että saadaan Hämeenkadulle pyörätie. No, se on saatu. No niin, eli jotain konkreettista. Mutta joo, siis et onhan tässä niinku vuosien varrella sit tapahtunut niin paljon, että ei oikein. Mutta tämä nyt käynnistyi uusi lasten ja nuorten palvelukokonaisuus ja se on kyllä tosi hieno juttu, että se on se, mihin Turku panostaa. Kyllä, tärkeä aihe ja asia. Kyllä vaan. No, nyt on tosiaan turistu Turusta jonkin aikaa ja siirrytään nyt sitten puhumaan vielä enemmän tästä Skanssista ja Skanssin alueesta. Me totta kai täällä kauppakeskuksen arjessa me ollaan huomattu se, että Skanssin alue kasvaa ihan valtavaa vauhtia. Miten sä näet, että minkälainen rooli tällä Skanssin alueella on niin kuin Turussa? No Skanssihan on siis täysin uusi tavallaan asuinalue ja alue Turussa, että harvoin pystytään rakentamaan näinkin lähelle kaupunkia täysin uutta kaupungin osaa ja sehän on sinällään niin kuin jo erityistä ja Skanssin visiohan on ollut hyvin kunnianhimoinen aikanaan, kun sitä on lähdetty tekemään ja ehkä tällä hetkellä sanoisin, että tämä kauppakeskuksen alue on se, joka parhaiten tätä visioa ehkä toteuttaa, että toi eteläisempi puoli on tuossa vähän vielä vaiheessa, mutta sitten mä ajattelen, että itäinen Turku tai eteläinen Turku kaipaa kyllä niin ankkuria ja tämä toimii kyllä siinä tosi hyvin. Kyllä vaan. Näetkö sitten jotain tiettyä erityistä vahvuutta tai jotain mahdollisuutta tällä Skanssin alueelle, niin kuin, mitä muilla sitten ei välttämättä ole? No tämähän on silleen erityinen, että tässä on tosi paljon niin kuin luontoa ympärillä. Että tosi moni kauppakeskus on ikään kuin sellaisessa hyvin tiiviisti rakennetussa ympäristössä, jossa niin kuin, että me ollaan lähellä kaupunkia, mutta silti tässä on valtavasti luontoa ja ympäristöä niin kuin ympärillä. Että ei tarvitse niin kuin miettiä sitä, että ollaan niin kuin johonkin
että vain omalla autolla pääsee niin kuin fiksusti perille. Että tänne pääsee kyllä tosi monella eri tavalla ja se on mun mielestä tosi kiva. Joo, ja sitä me ollaan tosi paljon niin kuin yritetty viestiäkin, että meille pääsee kaikilla kulkumuodoilla ja ollaan todella tämmöinen saavutettava. Joo. Ja tykätään tietysti myös tästä, että tässä on ihana luonto vieressä ja voidaan myöskin sieltä ammentaa tavallaan semmoisia niin kuin kokonaisuuksia, mitä voidaan myöskin sitten meidän kauppakeskuksen arjessa ottaa huomioon. Meillä Skansin alueella on erilaisia, puhuitkin siitä, että Skanssi on nyt tämmöinen uusi kehittyvä kaupungin osa. Onko nyt jotakin sellaista yllättävää, mitä sä luulet, että ihmiset ei vielä tiedä Skansin alueesta? No ehkä nyt sitten yllättävää voi olla se, jos ei tämä ole tuttu, että kuinka paljon täällä on tätä erilaista niin kuin luontomomenttia. Että mä luulen, että se on semmoinen, että tässä on nyt tämä uusi biodiversiteettipuisto ja niin mä uskon, että se on sellaista, mitä ei tiedetä. Että täällä on oikeasti todella siihen alueeseen panostettu ja nyt kun rakentuu vielä toi keskuspuisto tuohon pellolle, niin mä uskon, että voi kyllä yllättää. No joo, siis kyllä yllätti meidätkin, eli se, että on Euroopan ensimmäinen biodiversiteettipuisto tuossa ihan vieressä ja me ollaankin tehty kaupungin kanssa yhteistyötä, että teiltä on ollut ihmisiä täällä meillä kertomassa vähän, että mitä tämä puisto oikeasti tarkoittaa ja taisi olla muuten sellainen uutinenkin tuossa kesällä, että jonkunlainen uudenlainen ötökkä löydettiin sieltä. Myönteinen, mitä ei ole sitten missään muualla löytynyt. Se on ilmeisesti tämmöinen myös niin kuin lounaissuomalainen niin kuin siemenpankki ikään kuin, että siellä kerätään näitä erilaisten kasvien siemeniä ja pystytään, että se on kyllä aika hienoa, että me saatiin se tähän alueelle just. Joo. Kyllä, sitten mä ajattelin, että yksi asia, että niin kuin tällä alueella on myös sellainen, että tämä on niin selkeästi rajattu alue. Tässä on aika isot tiet ympärillä, jotka rajaa kuitenkin sitä, että on niin kuin selkeä, että mikä on Skanssi. Kyllä. Ja sekin on aika kiva jotenkin. Joo. Se on kyllä upea alue, että tässä on kehittymässä. Itsekin on tässä oppinut uutta matkan varrella. Mutta missä sitten ehkä tällä hetkellä mennään tämän Skanssin kehittämisessä? Että onko jotain uudisrakentamisessa tai onko kouluja ja päiväkoteja sitten alueelle myös? Aikamoinen temmellys on tuossa pellolla menossa, että sitä infraa rakennetaan kyllä tosi kovaa vauhtia. Mutta lähivuosina on tulossa 2 kunnallista päiväkotia ja toki sitten tuo Karhuaukion koulu tuohon niin kuin motarin toisella puolella on aika merkittävä tälle alueelle, että koulu on sitten lähellä ja siihen hyvät liikuntapaikat. Ja toki se keskuspuisto on myös sitten merkittävä, että sinne saadaan hyvät liikkumismahdollisuudet. Ja näin. Kyllä. No todella mehän kauppakeskusihmisinä täällä Skansissa toivotaan, että me ollaan myöskin sitten koko tälle Skanssin yhteisölle ja asukkaille sellainen paikka, läheinen paikka, johon voi tulla. Miten sä näet, että minkälaisia yhteistyömahdollisuuksia kaupungilla voisi olla niin kuin meidän kanssa, kauppakeskuksen kanssa? No, kyllähän tämä on niinku sellainen alueen keskus tietyllä tavalla, tämä kauppakeskus, että kun varsinkin nyt kun Itä-Turussa on ollut aika paljon näitä julkisien tilojen sulkemisia, niin tämä alkaa olemaan niinku ainoita varsinaisesti tällaisia tiloja, missä ihmiset voi kokoontua ja kohdata ja missä voidaan järjestää erilaisia tilaisuuksia, niin ehkä semmoiset asukastilaisuudet ja muut tapahtumat, niin sillä on merkitystä, että pääset helposti ja lähestyttävästi niin kuin tapahtumaan eri puolilla Turkua, ettei olla vain ikään kuin aina keskusta-alueella järjestetä, vaan että tapahtumia on ympäri kaupunkiin. Niin se on mulle ainakin henkilökohtaisesti tosi tärkeä ja mä ajattelen, että tämä on yksi sellainen ankkuri tavallaan tänne itäiseen Turkuun. Joo, kyllä me totta kai mielellään aina tarjotaan tiloja tällaiseen toimintaan, että mikäli vaan esimerkiksi tyhjiä liiketiloja vielä löytyy. Mä luulen, että meillä alkaa aika hyvin olla ne kyllä täynnä, mutta totta kai on näitä sitten. Ja meillähän on tämä Turun Nuokkari täällä, nuorisotila, niin se on tosi tärkeä niin kuin alueen nuorille kokoontua. Yksi suosituimpia meidän nuorisotiloja, että se on kyllä hienoa, että nuorilla on sitten se oma tilakin täällä olemassa. Kyllä, että ei tarvitse vaan ostoskäytävillä hengailla, että voi siellä sitten viettää aikaa. No miltä ehkä pormestarisilmin näyttää tämä alueen vetovoima eri kohderyhmille, että on varmasti perheille ja senioriasukkaille, mutta mitä sitten vaikka meille 40-vuotiaille nuorille sitten löytyy? Että mikä on tämän alueen vetovoima?
eri kohderyhmille? No kyllä mä ajattelen, että se on sitten se palveluiden läheisyys. Eli täällä on niin kuin palvelut saatavilla, mutta samanaikaisesti on se luonto ympärillä. Et kyllä se on, niin kuin, ja sitten tietenkin nyt pyritään siihen, että kaavoituksen kautta pystyttäisiin monimuotoistamaan entisestään tätä niin kuin sitä, että minkälaisia asuntoja täällä on. Että pyritään tuonne lähemmäs sitten Kaarinan rajaa löytää myöskin sitä vähän semmoista, miten mä sanoisin, tällaista pientaloasumista ja muuta. Että olisi mahdollisimman monipuolista se asuminen ja sitä kautta niin kuin palveluita. Se houkuttaa myös palveluita ja me pystytään paremmin tarjoamaan palveluita, mitä paremmin tai mitä monipuolisemmin meillä on täällä erilaisia ihmisiä asumassa. Kyllä, ja sitten niin tässäkin varmaan nousee se luonto isoksi osaksi sitä vetovoimaa, että eletään kiireen ja sykkeen keskellä, niin ehkä sitä on kivakin astua omaan puistoon siinä viettämään aikaa. Kyllä. No todella ollaan puhuttu myöskin siitä ihan tästä kauppakeskus Skansin roolista. Miten näet sen roolin tavallaan, jos ajatellaan ihan kaupungin elinvoimaa, niin nyt tietty kun Skansin alue kehittyy ja me ollaan tavallaan niin kuin puhuttiinkin vähän se keskipiste, mutta miten sä näkisit sen, että minkälainen toimija me ollaan tässä Turun kaupungin vetovoimassa ja elinvoimassa? Onhan se tosi tärkeää, että meillä on eri puolilla kaupunkia, niin kuin puhuttiin, mahdollisuutta niin kuin tarjota sekä niin kuin, liiketiloja, mutta sitten myöskin niitä palveluita. Ja siltä osin näen, että niin kuin kauppakeskuksenkin rooli on siinä tärkeä, että meillä on niin kuin mahdollisuus, että ei kaikkien tarvitse lähteä vaikka lähikuntien kauppakeskuksiin sitten hakemaan niitä palveluita tai sopivia liikkeitä. Eli kyllähän se on niinku tärkeää, että Turulla on myöskin tämmöinen oma hyvin helposti saavutettava kauppakeskus. Kyllä, samaa mieltä. Kyllä, kehitys kehittyy ja Turku kehittyy ja myös sitten varmaan ihmiset haluaa kehittyä työssään, niin miten tämmöinen Turun ja Skansin alueen kehitys voi sitten luoda uusia työpaikkoja alueelle? Että kauppakeskus on kyllä osa sitä, mutta onko muita? No mä ajattelen, että tämä on kuitenkin profiloitunut tällaiseksi niin kuin ympäristöystävälliseksi niin kuin kauppakeskuksesta. Ja olette tehnyt paljon ilmastotekoja ja semmoinen tietty toimeliaisuus yleensä synnyttää sitä toimeliaisuutta ja haluaa tehdä kumppanuuksia ja ajaa sitä myöskin sitä Turun yleistä agendaa siitä hiilineutraaliudesta ja niiden tavoitteiden saavuttamisesta. Et tässähän on aika lähelläkin on näitä varsin isojakin niin kuin teollisuusalueita ja muuta. Että kyllä mä uskon, että semmoinen tietty toimeliaisuus sitä houkuttelee puoleensa. No joo, siis todellakin kun juuri tänä vuonna uusittiin tämä meidän BREEAM ympäristösertifikaatti, eli me ollaan nyt jälleen kerran saatu se outstanding, eli paras mahdollinen arvosana, niin meille Skansille kauppakeskuksena on kyllä tosi tärkeät nämä vihreät arvot ja todellakin mennään kaupungin mukana kohti sitä hiilineutraalisuustavoitetta. Sehän on meille aina tärkeää, että kaikki kumppanit, jotka kaupungissa toimii, niin lähtisivät mukaan siihen meidän yhteiseen tavoitteeseen, jotta saavutetaan ne kaupungin hiilineutraaliustavoitteet. Kyllä me ollaan 29 tulee jo aivan pian. Kyllä. Se tulee jo tosi pian. Kyllä. Ja mekin ollaan kyllä ihan rohkeasti sanottu joskus, että me ollaan se Euroopan vihrein kauppakeskus. Että me voidaan vähän viestinnällisesti ehkä mennä siellä aallonharjalla. Mutta vihreitä ollaan. Ollaan tosi vihreitä, kyllä. Siirrytään sitten seuraavaksi puhumaan vähän tulevaisuudesta ja trendeistä. Totta kai kun puhutaan kaupungin kehittämisestä, niin pitää vähän katsoa niitä trendejä, että mitä tapahtuu muualla, mihin Turku olisi menossa, niin miten sä itse seuraat niitä trendejä? Kai se on niin kuin pormestarin tehtävä ihan joka päivä seurata sitä, että mihin Turku menee, mihin maailma menee ja pyrkiä sitten näkemään sitä vähän niin, sekä vähän heikompia signaaleja että sitten vähän vahvempiakin signaaleja siitä, että minkälaista kaupunkia tulee rakentaa ja minkälaista maailmaa tulee rakentaa. Että kyllä jonkin verran tähän tietenkin kuuluu myöskin sitä, että seuraa mitä ulkomailla tapahtuu ja sitten tietenkin sellaista yhteistyötä niin kuin muiden isompien kaupunkien kollegoiden kanssa siitä, että minkälaista työtä he tekevät ja mitä ratkaisuja on tehty. Ja toki sitten myöskin seudullinen yhteistyö on tosi tärkeää ja
sitä pyritään niin kuin nostamaan, koska tämä on kuitenkin seutuna merkittävä myös sen lisäksi, että on niin kuin Turun kaupunki ikään kuin veturina, mutta koko seutua tässä niin kuin tarvitaan Kyllä. Sen kanssa mennään eteenpäin. Kyllä, ehdottomasti. Ja mekin tietenkin kauppakeskuksena toivotetaan tervetulleeksi kaikki tänne. Kaikki tässä niin kuin Varsinais-Suomen alueella olevat ihmiset, että halutaan totta kai olla se keskus. Kyllä. Ja sehän on yksi meidän tämmöinen niin kuin houkuttelevuustekijä myöskin varmaan tässä Skansin alueet, palvelut on lähellä ja sitten on tämä luonto ja muu. Onko sitten niin kuin vaikea ehkä houkutella näitä uusia asukkaita sitten, että onko se houkuttelevuustekijät ihan selkeät nuorille perheille esimerkiksi? Niin. No kyllähän Turku kasvaa tällä hetkellä nyt pikkusen hiipunut, mutta siinä 4000 asukkaan vuositahtia, että ei nyt ainakaan voi sanoa, että on vaikea houkutella Turkuun uusia asukkaita. Että se on niin kuin ihan selvä, että muutkin on löytäneet Turun hienoudet. Mutta toki sillä on merkitystä, että saadaan monimuotoista asukaskuntaa. Että me halutaan olla kaikkien kaupunki ja pystyä tarjoamaan niin kuin erilaista niin kuin mahdollisuutta. Että osa haluaa asua kaupungin ytimessä ja niiden palveluiden äärellä, mitä kaupungissa on, ja osa sitten toivoo ehkä sitä enemmän sitä luontoa ympärille ja vähän hiljaisuutta ja rauhaa, että se olisi niin kuin oleellista, että pystytään rakentamaan asuinalueita, jotka tukee sitten sekä niitä, jotka sitten toivovat sitä vilinää ympärille, että sitten sitä, joka vähän kyllä. rauhallisempaa ympäristöä. Hyvät lähtökohdat alueelle. Niin, todella. Tässähän tietenkin tässä meidän Skansin vieressä on Kupittaa alueena ja sehän on myöskin nyt ison kehityksen alla ja tulee paljon uutta. Eli jos ajatellaan sellaista niin kuin ajanjaksoa vaikka 5 vuoden päähän, niin miten sä näet, että Skansin alue sillä tavalla sit kehittyy? Ollaanko päästäänkö jotenkin tiedepuiston kanssa vielä yhteen vai miten näet tämän 5 vuoden aikajänteellä? No 5 vuotta on aika lyhyt aika kehittää kaupunkia. Että yleensä kaupunki kehittyy aika silleen niin kuin pitkässä juoksussa niin sanotusti. Et sen takia niin kuin pitää katse vähän kauempaa yleensä, jotta pystyy sitten kehittämään niin kuin tätä päivää. Et se on vähän sellaista, talot ei rakennu ihan päivässä ja näin kaavat ei synny ihan nopeasti. Niin se on totta. Me ollaan totuttu ehkä tämmöiseen vähän nopeampaan aikajänteeseen. Me ollaan sitten 5 vuoden päästä siinä hiilineutraali tavoitteessa. Ja pare ollakin. Siihen kannustaa, mutta kyllähän se, niin kuin, miten me nähdään sitten niin kuin ikään kuin tämä koko alueen tai itäisen Turun kehittyminen on tosi tärkeää. Siihen vaikuttaa tietenkin joukkoliikenneyhteydet ja muut, mitkä sitten ehkä kannustaa sitten tarttumaan ja tulemaan ja liikkumaan, mutta kyllä mä näen, että tämä on valmiimpi silloin, kun se on nyt. Eli että nyt on vielä aika paljon rakennustyömaata tuossa, mutta varmaan jatkuukin vielä hetken aikaa. Osaisitko sitten sanoa, jos 5 vuotta on lyhyt, niin vaikka 10 vuoden päästä, mikä se on niinku unelma, mitä Skansista vaikka löytyisi tai Skansin alueesta, että millainen se olisi? No sitä monimuotoista asumista, hyvin niin kuin erilaisille ihmisille sopivaa ja sellaista viihtyisää asuinympäristöä, missä on sitten hyvä elämänlaatu. Et se on tietenkin varmaan se, mitä kaikki toivoo niin kuin hyvältä asuinalueelta, että missä on hyvät palvelut, mutta sitten toisaalta mahdollisuus semmoiseen omanlaisensa elämään. Just näin. No, meillä on nyt Skansin alue tosiaan tämän ison kehityksen alla ja vielä vähän työmaata, niin kuin puhuttiin, mutta jos sä saisit toivoa yhden parannuksen Skansin alueelle ihan heti huomenna, niin mikäs se olisi? Uimapaikka koirille, mutta mulla on kovasti uimisesta innostuneet koirat. Mutta täytyy sanoa, että tähän uimapaikka-asiaan, tämä menee vähän niin kuin pois. Sopii mutta teillä on ihan loistava toi allas tuossa kahlualue. Joo, ja sitten kerran oli kuuma kesäpäivä, oltiin lasten kanssa täällä, he oli silloin vielä aika pieniä. Ja sitten me sanottiin, että voitte mennä vähän niin kuin katsoa sitä, mutta ei sitten kastella kenkiä. Seuraavaksi tultiin katsoa, niin ne oli molemmat makas siellä niin kokonaan ihan niin kuin naama sinne veden alla suunnilleen. Sitten kengät
on märät. No joo. Mutta se onni ja riemu oikeasti välillä siinä kahlualtaan ympärillä on kyllä ihana. Ja siellä on joskus ollut pieniä sorsia. Joo, semmoisia ankkoja on siinä kesäluitettu ja lapset on saanut tosta. Mutta siis ihan eläviä. Ai eläviä? Joo. No siinä on niitä. Joku oli eksynyt sinne kerran. Mulla on valokuvakin. Oi, ihana täytyy lähettää. Me se voidaan laittaa. Joo, se on kyllä ihana. Siinä nyt tänä kesänäkin oli kuumia päiviä, niin lapset kahlasi ja pulikoi siinä. Että se oli kyllä, se on aina virkistävä. Joo, ja sitten meillähän oli se saippuakupladiskokin siinä altaan ympärillä. Se kuulostaa hauskalta. Joo, haluttiin järjestää, meillä oli tämmöinen uusi konsepti kuin skidifestit, koska me ajateltiin, että Turku on täynnä festareita aikuisille. Ja sitten ajateltiin, että mitä voisi olla niin kuin, että mitä me voitaisiin tehdä, että lapsille olisi jotain tällaista. Ja totta kai sitten maksuton tapahtuma lapsille, niin sitten tämä kahlualla oli meille sellainen niin kuin ykkösalue. Saippuakupladisko oli kyllä hauska. Se on kyllä hyvä paikka. Kahlualtaat on siis todella tärkeät turkulaisille ylipäätänsä ympäri kaupunkia. Näin siis, jonkun uutisenkin siitä taisi olla jossain kesäkuussa. Sitä on jo aikaa, mutta että Turku on kahlualtaiden joku paratiisi. se on kyllä hyvä. On kiva olla osa sitä. Kyllä. Se on kyllä hyvä näin. Ennen kuin päästään ihan loppuun asti, niin mikä on semmoinen yksi konkreettinen asia, jonka kuulijat voi niinku odottaa näkevänsä Skansin alueella tulevina vuosina, että onko lisää kahlualtaita sitten tulossa biodiversiteettipuiston keskelle uimapaikka? Niin, koirien uimapaikka. Niin. Joo, kyllä. No ainakin se keskuspuiston alue on kehittymässä siinä, että se nyt on siinä ihan niin kuin lähivuosina valmiina ja päästään sitten ikään kuin sitä kauttakin luomaan sitä identiteettiä, joka Skansilla on niin kuin kauppakeskuksen lisäksi. Eli se on kuitenkin osa sitä tunnelmaa, joka on, että minkälainen puisto on. Että toivottavasti semmoinen, joka herättää liikkumaan ja kutsuu sitten kohtaamaan toisia. No, meillä varmaan kuulijat tosiaan nyt on saanut jo kuvaa siitä, että mitä kaikkea Skansin alueella tapahtuu ja mitä on tulossa. Niin kuin ollaan puhuttu, on keskuspuisto tulossa ja biodiversiteettipuisto on jo. Niin mistä nyt sitten kuulija voi saada niin kuin lisätietoa Skansin alueesta, että miten hän voi seurata tätä kehitystä? Onko se niin kuin ihan sitten teidän turku.fi? Siellä on ainakin kaupungin sivustolla on tosi hyvin kyllä kerrotaan ja kyllähän kaupunki pyrkii siihen, että tuodaan lisää tai tiedotetaan mahdollisimman hyvin, mutta ainahan se voi olla, että kaikkea ei huomaa, mutta varmaan Google on yleensä aika hyvä näissä hakukoneet, jos saa sanoa tällaisen. Niin kuin, kyllä. Mutta yleensä hakukoneiden kautta löytää kyllä aika hyvin sitä, että minkälaisia niin kuin, hankkeita on menossa, mutta kaupungin sivuilla on kyllä tosi hyvin tietoa. Mulle tuli muuten yksi tämmöinen yhteistyöidea tässä samalla. Mehän voidaan viestinnällisesti myöskin kytkeä meidän kauppakeskus Skansin.fi-sivuille tavallaan linkata, jos se on mahdollista. Että jos joku nyt eksyy, toivottavasti niin kuin ihan käy päivittäin meidän sivuilla, niin tavallaan sitä kautta kyllä, koska itsellenikin oli joskus, kun tuli Skanssi ja kauppakeskus, niin mä ajattelin, että Skanssi on vain kauppakeskus. Aivan. Eli eikä asuinalue. Kyllä. Niin ehdottomasti, kun meilläkin on paljon sitä ympäristöinfoa meidän nettisivuilla ja tietoa biodiversiteettipuistosta. Niin nyt semmoinen linkki vielä. Joo, ehdottomasti. Ja otetaan sitten tähän loppuun vielä tämmöinen nopeiden kysymysten kierros. Eli tutustutaan suhun vähän paremmin, niin oletko valmis? No, toi oli hyvä. Mikä sana kuvaa parhaiten pormestaria? Tai pormestarin arkea. Arkea, niin. Mikä sana kuvaa parhaiten pormestarin arkea? Voi pormestariakin sinua. Totta. No mä ehkä itseäni kuvaisin sanalla ilo. Siihen mä pyrin joka päivä. No se kyllä. Joo. Näkyy sinusta. Hienoa. Mutta ehkä arjessa sitten vähän semmoinen hoppu. Ilo ja hoppu. Ilo ja hoppu. Hyvät sanat. No, mikä on sun mielestä parasta vaikuttamistyössä? Ihmiset. Paras tapa rentoutua kiireisen päivän jälkeen?
metsässä koirien kanssa. Jos saisit yhden supervoiman kaupungin kehittämiseen, mikä se olisi? Raha ei taida olla supervoima. Mutta ehkä semmoinen usko tulevaan. Kiva. Hienoa. Siis ihan mahtavia tämmöisiä niin kuin nopeita vastauksia. Mä olen hyvin tyytyväinen meidän jaksoon. Oli todella ihanaa ja olen tosi kiitollisia, Pia, että pääsit meidän vieraaksi. Oli upeata kuulla tietenkin niitä sun näkemyksiä, miten Skanssin alue kehittyy ja ylipäätään mikä merkitys Skanssilla on tässä sitten koko Turun kaupungissa. Kyllä, kiitoksia Pia, että opin itsekin taas tässä uutta Skanssin alueesta. Että kiitos paljon vierailusta. Kiitos kutsusta. On kyllä hieno kuulla, miten kaupunki haluaa kehittää tätä Skanssin aluetta. Kovasti mua kyllä ilahduttaa se, että Skanssista, tästä alueesta on rakentamassa yksi Turun vihreimmistä ja vehreimmistä asuinalueista. Et halutaan panostaa palveluihin kuin myös sitten näihin asukkaiden viihtyvyyteen. Se on tärkeää. Siis on todella hieno juttu ja on mahtava kuulla, että kaupunki todellakin panostaa myös palveluihin tällä alueella. Puhuttiin siitä, että on tulossa päiväkoteja, on tulossa iso koulu ja ylipäätään siitä, että panostaa myös siihen luonnon läheisyyteen, että keskuspuisto tuossa rakenteilla. Ja totta kai me täällä kauppakeskuksessa ollaan iloisia siitä, että kauppakeskus nähdään semmoisena yhteisöllisenä paikkana ja meillä on iso rooli siinä tulevaisuudessa ja totta kai kaikki ne investoinnit, mitä tällä alueella tehdään, niin nehän luo sitä pohjaa koko niin kuin alueen vetovoimalle, elinvoimalle, meidän vetovoimalle täällä kauppakeskuksessa. Tämä oli ihan supermielenkiintoinen jakso, että päästiin pormestari Pia Elon kanssa juttelemaan näistä erittäin mielenkiintoisista aiheista, mutta mistä me keskustellaan seuraavassa jaksossa? No ensi jaksossa me sukellutaankin hieman toisenlaiseen keskusteluun. Vaikka kauppakeskus Skanssi on jokaisen kauppakeskus ja kaikki on tänne tervetulleita, niin keskustellaan siitä, että onko Skanssi vain senioreiden kauppakeskus vai löytyykö meille jotain myös nuorimmille asiakkaille? Hei, toi on tosi hyvä aihe. Mä luulen, että kuulijat odottaa mielenkiinnolla, mitä seuraavaa jaksossa sitten oikein keskustellaan ja ketä meillä sitten onkaan vieraana siinä jaksossa, että jään ainakin itse odottamaan. Kyllä. Moikkuli moi Moikkuli moi. Ensi kertaan.